Tervehdys kaikille. Olen Mikko Karjalainen ja toimin Suomen sotahistoriallisen seuran puheenjohtajana. Seuramme pyrkii edistämään sotahistoriallista tutkimustyötä ja harrastusta. Järjestämme jäsenillemme esitelmiä, seminaareja, retkiä ja matkoja sekä tuemme sotahistorian alaa koskevaa tieteellistä tutkimusta. Julkaisemme vuosittain joulukuussa ilmestyvän sotahistoriallisen aikakauskirjan. Se postitetaan jäsenillemme kotiin pelkän vuosittaisen jäsenmaksun hinnalla. Tervetuloa seuraamaan sotahistoriallisen seuran järjestämää virtuaalista esitelmätilaisuutta. Covid-pandemian vuoksi live-tapaamiset eivät ole nyt mahdollisia, joten jatkamme sotahistoriallisten esitelmien järjestämistä näin verkon välityksellä. Mikäli et ole vielä seuramme jäsen, lisätietoja palveluistamme löydät kotisivuiltamme sshs.fi. Tämänkertaisen esitelmän aiheena on Johan August Sandels, Suomen sodan 1808-1809 menestyksekkäin komentaja. Tästä tarunhohtoisesta sotapäälliköstä esitelmöi filosofian tohtori Jukka Partanen. Hän on perehtynyt laajasti Suomen sotahistoriaan, erityisesti Ruotsin ajalta, mutta myös itsenäisyyden ajan osalta. Partanen on julkaissut tutkimuksia muun muassa rajakenraali Raappanasta, rajavartioinnista sekä suojeluskuntajärjestöstä. Lisäksi hän on kirjoittanut ja toimittanut useita suku-, perhe- ja paikallishistoriallisia tutkimuksia. Jukka Partanen, ole hyvä. Hyvät kuulijat, Johan August Sandels tunnetaan Suomen sodan 1808 ja 9 yhtenä menestyksekkäimpänä komentajana. Tämä perustuu lähinnä hänen toimintaansa kesän 1808 aikana prikaatin päällikkönä Savossa. Tässä esitelmässä on nimenomaan tarkoitus pureutua tarkemmin tähän hänen toimintaansa prikaatin päällikkönä. Sandels on varmaan myös tunnetuin Suomen sodan päälliköistä suurellekin yleisölle. Ennen muuta hänen tunnettuutensa perustuu kahteen asiaan. Vanhemmalle väestölle, etenkin kansallisrunoilija Johan Ludvig Runebergin kautta, ja nimenomaan Runebergin runous kuvasi Sandelsia varsin laajasti. Toinen tekijä, mistä Sandels on tunnettu, on pohjoissavolaisen olutpanimon tuotteet, ja jossa Sandels esiintyy hyvin, hyvin näkyvällä hahmona. Arvasen tämä tietää, että Sandels on myös tehty ratsastajapahtas, mikä sijaitsee Rantsilassa. Erikoista on kuitenkin, että Sandels, jonka ura Suomen sodan jälkeen oli varsin loistelias, ei ole edes Ruotsissa tehty minkäänlaista elämäkertaa. Suomessa muutama vuosi sitten ilmestynyt niin sanottu Surmiehen elämäkerta Sandelsissa ei tätä kuitenkaan ole. Tämä on käytännössä lähinnä tämmöisen runebergilaisen henkeen koottu valikoima kirjoituksia. Tämän esitelmän keskeiset lähdeaineistot pohjautuvat alkuperäislähteisiin. Ruotsin sota-arkistossa säilyttävään Krigshandlingar-kokoelmaan ja nimenomaan tämän Sandelsin prikaatin kirjeenvaihtoon, siis lähteneisiin ja tuleviin kirjeisiin raportteihin. Tämän aineiston pohjalta koottuun Ruotsin yleisesikunnan sotahistoriateokseen ja muutamaan keskeiseen muistelma-aineistoon, josta merkittävimmät on Burmanin ja Montgomeryn muistelmateokset, jotka julkaistiin pian Suomen sodan jälkeen. Muutama sana Sandelsista tähän taustaksi. Sandels, niin kuin tuossa esimerkiksi ollut tuotteiden kyljessä esiintyy hyvin tunnettu kuva, jota on käytetty monissa muissakin teoksissa, ei ehkä aina Sandelsista oikea kuva. Tämä nimittäin on peräisin sieltä 1800-luvun 20-luvulta Sandelsin viimeisiltä vuosilta. Tuossa kuvassa Sandels on Suomen sodan aikaisessa vuonna 1809 kuvassa. 1764 syntynyt Sandels kuuluu pappissukuun. Hänen isänsä oli ruukinomistaja ja vuorineuvos, joka aateloitiin vuonna 1772. Sandels oli alun perin tykistöupseeri. Hän suoritti
kadettikoulun tykistössä Tukholmassa 11 ja 13 ikävuoden välisenä aikana. Hyvin tavallista tuohon ajan, upseerikoulutus tuohon aikaan. Palveli tämän jälkeen tykistössä Tukholmassa. Vuonna 1785 Anders siirtyi ratsuväkeen Suomessa toimineeseen aatelisilpullisrykmentin Suomen komppaniaan ja 2 vuotta myöhemmin siitä Karjalan jääkäriosastoon. Tämä Karjalan jääkäriosasto rekrytoi miehensä Savosta, pääsääntöisesti Mikkelin ympäristöstä, missä Sandersille kuului 2 virkataloa tuohon aikaan. Mustan sodan aikana hän värväsi Ruotsista jääkäripataljoona, joka osallistuu pääsääntöisesti Savon rintaman taisteluun. 1790 Sandersista tuli eversti-luutnantti. Eversti 1799 ja 1803 hänet nimitettiin Savon jääkäriosaston päälliköksi. Jääkärirykmentti oli värvätty joukko-osasto, siis nämä poikkesi ruotujoukko-osastosta sillä tavalla, että miehistöllä ei ollut mitään ruotutorppia, vaan miehistö värvättiin yleensä 6 vuoden sitoumuksilla kerrallaan palvelukseen. Vaikka Sandels palveli suomalaisessa joukko-osastossa ennen Suomen sotaa 20 vuoden ajan, hänen suhteensa tai siteensä Suomeen oli varsin heikko. Hän nimittäin asui Tukholmassa ja hän saapui Suomeen yleensä aina vain kesäisin rykmentin harjoituksiin ja hoiti tätä virkatointaan Ruotsista käsin. Savon jääkärirykmentin komentajana Sandels osoittautuu varsin tarmokkaaksi. Hän jo pyrkii jo hyvin varhaisessa vaiheessa uudistamaan rykmentin upseeriston koulutusta, sai siihen jopa rahoitusta. Ja nimenomaan Sandels ajoi tällaista Sprengpurtenimaista koulutusjärjestelmää, eli hän suosi rekonsointikoulutusta, kartanpiirustusta. Hän halusi, että upseerit tunsivat tiedustelun ja sen merkityksen. Myös miehistöaseman parantaminen oli hänen sydäntään lähellä. Rykmentissä oli esiintynyt kurittomuutta ja Sandels halusi kouluttaa näistä omista jääkäreistään parempia sotureita. Sandels vieroksui savolaista elämäntapaa, jossa hänen jääkärinsä erivät loisväestönä, eräänlaisen Sandelsin sanoen mukaan laiskureina, joka Sandelsin mukaan teki sotilaista välinpitämättömiä kotiseutua kohtaan, joka sitten sodan aikana haluaa vain ryöstää eikä puolustaa kotiseutua. Sandels pyrki sitouttamaan jääkärinsä maanviljelykseen sillä tavalla, että nämä jääkäripestinsä ohella olisivat renki- tai torpparipalveluksessa. Ja näin sitouttaisi heidät sitten tähän kotiseutunsa palvelukseen enemmän. Ja tämä Sandelsin toimenpide tuottikin tulosta ja kuningas myönsi tähän myös rahoitusta ja luvat, että näitä tämän rykmentin miehistöjärjestelyt voitaisiin näin toteuttaa. Sandels kiinnitti huomiota myös rykmenttinsä aseistukseen. Aseet nimittäin oli varsin heikkokuntoisia, eivätkä Sandelsin mielessä kannattaneet tarpeeksi pitkälle. Olivat epätarkkoja, niiden lukot oli heikkoja, ja sotakeulleekin, jolle hän sitten anoi rahoitusta siihen, että hänen joukkonsa saisi edes sellaiset kiväärit, joilla voitaisiin ampua vähintään 200 metrin päähän. Sandels oli luonteeltaan pedantti ja puuttui pienempikin asioihin, kuten yksittäisten jääkärien poissaoloihin rykmentin harjoituksista. Suomen sodan syttyessä helmikuussa 1808 Sandels kuului rykmentissä ohella Savon prikaatiin, joka kokoontuu Mikkeliin. Siellä on lähinnä näitä savolaisia joukko-osastoja, jalkaväkirykmentti, Karjalan rakuna-osasto ja Savon jääkärirykmentti.
ja myös Karjalan jääkäriosasto. Sandels tuli kesken sotaretken jo alettua vasta Pieksämäellä. Savon prikaatin yhteyteen hän matkusti Tukholmasta vasta siinä vaiheessa Suomeen. Sodan alkuvaiheessa Ruotsin ja Suomen armeijalla oli selkeä suunnitelma. Etelä-Suomeen Viaporin ja Svartamon linnoituksen jätettiin miehistä. Varsinainen kenttäarmeija perääntyy Pohjanmaalle ja sitten kevään tullessa, kun jäät aukenee ja Ruotsista tuodaan lisävoimia ja näin maa vallataan takaisin tämän kenttäarmeijan linnoitusten ja maihinnousujoukkojen avulla. Näin myös tapahtui esimerkiksi Savon prikaati. Eversti Juhan Arvan Grunstedin johdolla perääntyi Mikkelistä Pieksämäen kautta Kuopion kautta Ouluun yhden kuurunpiten kuukauden aikana maaliskuun aikana 1808. Vain Leppävedellä ja Kuopion alueella käytiin pieniä kahakoita. Venäläiset siirtyivät pääsääntöisesti Kuopion eteläpuolelta Pohjanmaan suuntaan. Eivätkä seuranneet Grunstedin joukkoja Kuopion jälkeen juuri lainkaan. Suomen armeijan ylipäällikkö Wilhelm Moritz Klingspor antoi Grunstedille moitteita liian nopeasta perääntymisestä. Tässä oli tietenkin vaarana se, että tämä Pohjanmaalla perääntyneen osasto olisi jäänyt taas sitten mottiin tuonne, jos Savon suunta olisi tullut liian nopeasti. Sandels sai ensimmäisen itsenäisemmän tehtävän huhtikuun alussa, jolloin hän tämän Savon prikaatin osalla miehitti Rantsilaa ja järjesti siellä muun muassa tiedustelun. Ja muutaman päivän myöhemmin 7. huhtikuuta Sandels sai oman prikaatinsa komentoon. Tämä 5. prikaati muodostettiin tuossa vaiheessa vielä sellaisista joukko-osastoista, joita ei ollut vielä sijoitettu tämän sodan alkuvaiheessa mihinkään prikaatijärjestelmään. Käytännössä tämä Sandelsin prikaatiin tulevat joukot olivat Pohjanmaan alueelta, Ruotsin länsipohjoista eli Västerbottenista ja Sandelsin omasta rykmentistä mukaan otettiin 1 pataljoona, käytännössä 2 komppania. Koko tämän Sandelsin prikaatin miesvahvuus oli noin 3000 miestä, mutta näistä Pohjanmaalla uudelleen muodostetut joukot, Vaasan rykmentti, Oulun pataljoona muun muassa, jätettiin vielä Ouluun koulutettavaksi, jonka vuoksi Sandelsin prikaatin se toimiva osa tämän hänen kesäretkensä alkaessa käsitti vain noin 1500 miestä. Huhtikuun loppupuolella Sandels määrättiin tuomaan joukkonsa Rantsilaan, josta hänelle annettiin tehtävä siirtyä tänne Savon rintamalle. Suomen armeija oli lyönyt venäläiset Revonlahdella, jolloin Sandelsin tämä suunta oli täysin vapaa tämän Rantsilan suuntaan. Ja Sandels käynnisti tässä vaiheessa saatuaan tämän itsenäisen toimintasuunnan niin vahvan tiedustelun. Rantsilassa Sandels sai tiedustelua selville, että Savon suunnalla oli venäläiset operoivat ainoastaan Pulkkilassa. Siellä oli Pulkkilasta lähestyvässä 400 miehen vahvoinen Everstiluutnantti Opuhovin komentama joukko. Mukana 3 tykkiä, joka oli matkalla Revonlahdella. Sandels sai luvan Klingsporilla tuhota tämän Opuhovin osaston. Ja toukokuun ensimmäisenä päivänä hän laati suunnitelman. Ja hän lähetti Kajaanin pataljoonan päällikkö Everstiluutnantti Wahlanderin
330 miehen kanssa kiertämään Pulkkilan eteläpuolelle. Ja itse hän eteni maantietä myöten pohjoisesta noin 500 miehen kanssa ja kahden tykin kanssa. Tarkoituksena oli saarostaa venäläisten Pulkkilan mäen. Wallander lähti retkeen, hänen matkansa oli noin 50 kilometriä jo hyvissä ajoin, mutta hänen etenemisen paljastui etuajassa. Suunnitelman mukaan hyökkäys oli tarkoitus aloittaa yhtä aikaa kello 2 yöllä toukokuun toisena päivänä. Wallanderin paljastuttua hän joutui hyökkäämään täältä etelästä käsin näitä venäläisiä vastaan. Ja Sanders joutui sitten tuntia aikaisemmin kauempana olemaan ja tulemaan juoksumarssia paikan päälle. Sanders itse kirjoittaa raportissaan, että hänellä oli mukana vielä suksijoukkoja. Muuta toukokuun alussa tuona vuonna oli erittäin luminen kevät, eli vielä toukokuun alkupuolella oli täysin suksikeli. Sanders tuli joukkueensa mukana tässä itse. Hän sijoitti tykistön maantielle ja ajoi venäläiset tänne Pulkkilan kylään ja hyökkäsi samaan aikaan kuin Wallander hyökkäsi tuota eteläpuolelta. Venäläiset siirtyivät näihin Kukkulan rakennuksiin, joista Sanders tykistötuhalla tuhosi ne ja piiritti venäläiset tähän 4 tunnin taistelun jälkeen venäläiset antautuivat. Venäläisten tappiot oli lähes 350 miestä, josta suurin osa oli vankeja. Sanders itse menetti 10 miestä kaatuneena ja 65 haavoittuneena. Tämä Pulkkilan taistelu oli ensimmäinen Sandersin itsenäinen operaatiotoiminta ja päättyi varsin onnistuneesti. Klingsborg ei määrännyt tämän jälkeen Sandersille mitään erityistehtäviä. Hän antoi hänelle luvan edetä edelleen Savoon, mutta korkeintaan kehotti häntä olemaan varovainen. Tämä on ominaista tämän koko kesäsotaretken aikana, että Sanders ei päämajasta saanut mitään erityismääräyksiä, vaan hän saattoi toimia varsin vapaasti. Sandersin tiedustelun mukaan lähialueella oli lukuisa määrä venäläisiä pieniä joukkoja, jotka lähinnä keräsi lähialueelta elintarvikkeita. Lisäksi liikkeessä oli erilaisia asekuormastoja ja tarvikekuormastoja. Näitä oli Kärsänmäellä, Haapavedellä, Piippolassa ja Ahonkylässä. Nämä Sanders päätti tuhota. Nämä suoritettiin muutaman 3-4 päivän aikana, jona aikana näillä alueilla saatiin runsaat 200 eli kuormavaunua tuhotuksi tai anastetuksi. Samaan aikaan vangittiin niiden mukana ollut yli 100 venäläistä sotilasta. Iisalmesta lisäksi talonpojat olivat itse omatoimisesti kaapanneet venäläisiltä varastot. Nyt Sanders lähetti alaisensa kapteeni Carl Wilhelm Malmin runsaan 100 miehen kanssa valtaamaan venäläisten varastoja Kuopiossa. Siellä oli myös venäläisillä sairaala. Tätä ennen Malm sai tietää myös, että Iisalmen eteläpuolella Taipalan kylässä oli pienempi kuormasto tulossa. Tämän Malm Sandelsin oppien mukaisesti saarrosti ja valtasi. Saatiin yli 100 vankia myös tästä. Malmin mukana edennyt luutantti Burman kirjoitti myöhemmin muistelmissaan, että Malmin toimenpide, väsymätön vihollisen tarkkailu ja tiedustelu, maaston tuntemus ja nopea päätöksenteko oli ominaista myös Sandelsille. Malm eteni nopeaan tahtiin Kuopioon, jonka hän valtasi
12. päivänä toukokuuta. Kaupunki saarettiin kolmea kautta ja lyhyen katutaistelun jälkeen Kuopiosta saatiin vangiksi runsaat 300 miestä. Malm hyödynsi Kuopion valtauksessa myös talonpoikien apua. Talonpoikia nimittäin tarjoutui vapaaehtoisena suomalaisten joukkojen avuksi. Ja Malm käytti hyödykseen näitä talonpoikia, vaikka tuohon aikaan on hyvin tavallista, että talonpoikia, joista järjestäytymättömiä joukkoja ei juurikaan suosittu. Heitä pidettiin yleensä kurittomina ja katsottiin, että tämmöiset talonpoikaisjoukot eivät sovellu säännöllisen armeijan yhteyteen. Myös Kuopiossa tämä tuli näkyville, nimittäin kun kaupunki saatiin vallattua, niin talonpoikat jättivät vartiopaikkansa jäällä ja ryntäsivät ryöstämään kaupunkia. Sandels oli samaan aikaan, kun Kuopio vallattiin, vielä prikaatin pääosin Pulkkilasta, josta hän lähti etenemään, ja kun saatiin tieto Malmin Kuopion valtauksesta, marssituttiin koko prikaati pikamarssia Kuopioon. Lyhyenä aikana Pulkkilan taistelun jälkeen oli vangittu yli 600 vihollista ja anasettu lukuisia kuormastoja ja varastoja. Samaan aikaan Pohjanmaalla ollut pääarmeija makasi paikallaan. Tätä on myöhemmissä tutkimuksissa hyvin usein kritisoitu, miksi Sandels eteni, mutta pääarmeija ei. Tähän oli ihan selkeä syy, vaikea kelirikko ja tärkeimpänä syynä huolto. Armeijalla oli oikeastaan tämmöisiä elintarvikevarastoja ainoastaan Oulussa, joita ei sitten voitu kelirikon takia kuljettaa joukkojen mukana, mikäli nämä olisivat edenneet etelämäksi. Pääarmeija lähti liikkeelle vasta kesäkuun puolella. Sandels sen sijaan liikkui kelirikkoaikanakin, mutta johtuu siitä, että hänellä prikaatin vahvuus oli vain se 1500 miestä, eikä viisinkertainen määrä niin kuin Pohjanmaa-armeijassa. Ja Sandels saattoi näillä anastamillaan vihollisen elintarvikkeilla niin ja muulla huoltotarvikkeilla puoltaa omaa miehistöä. Sandels pani toimeksi hyvin nopeasti Kuopiosta käsin jälleen erittäin aktiivinen tiedustelu venäläisten varastojen kaappaukset Rautalammilla, Leppävirrellä, Varkaudessa ja Joroisissa. Varkaudessa, joka oli sisälle armeijan laivaston tukikohta, oli iso tykistövarikko. Alettiin tykkejä vähitellen siirtää pohjoisemmaksi Kuopion suuntaan. Sandels antoi määräyksen kaikkien veneiden takavarikoimisesta. Itse Sandels kulki joukkojen mukana aina Joroisin saakka. Hänellä oli selkeä taipumus olla varsin lähellä siellä, missä tapahtui. Eteläisimmät Sandelsin alaiset kävivät aina Rantaselmella asti ja edellä mainittu maailmaa sai vielä määräyksen vallata Mikkelissä olevat venäläisten varastot, mutta Malmin päästyä Juvalle saakka tuli tietoa, että venäläiset on koonnut ison armeijan, joka lähestyi, ja Malmi joutuu Juvalta kääntymään takaisin. Jo Pulkkilan taistelun jälkeen Savon venäläisten ylipäälliköksi nimitetty kenraaliluutnantti Mikael Barclay de Tolly toi joukkoja kahdelta suunnalta Savonlinnan ja Mikkelin suunnalta Savoon. Hänen joukkojensa määrä kohosi yli 5000 mieheen. Ja kesäkuun alkupuolella nämä saapuivat jo Juvalle ja siitä pian Joroisiin, jossa eteläisemmät Sandelsin joukot olivat. Sandels joutui vähitellen siinä kesäkuun aikana vetämään kaikki
Kuopion eteläpuolelle sijoittamansa joukot pohjoisemmaksi. Venäläiset etenivät kahta kautta, Pieksämäen kautta ja tuon Varkauden kautta. Ja alun perin Sandels ajatteli puolustautua Suonijoella, mutta Varkauden tien siellä ollut joukkojen peräännyttä, hän joutui peräännyttämään joukonsa jo Kuopion eteläpuolelle Koivunmäen alueelle, jonne hän oli varustanut asemia. Siellä hänellä oli tarkoitus puolustautua, mutta venäläisten eteneminen ja uhka siitä, että venäläiset tuo joukkonsa tuolta sivusta, ja sekin, vaikka kaikki veneet oli viety, niin että venäläiset vesitse kallavetta myöten voivat saada hänen joukkonsa. Sandels teki päätöksen, ja 18. kesäkuuta hän vei joukkonsa Kuopioista Salmen yli pohjoiseen Toivolan kylään, jonne hän varusti tämän sotaleirin, mikä oli paikallaan sitten 3,5 kuukauden ajan. Toivolan tultaessa Sandelsin prikaatin vahvuus oli noin 2000 miestä. Huomataan, että hän oli saanut mukaansa tämän koulutettavan Vaasan rykmentin. Se on oikeastaan ainoa lisäys tänä aikana. Vielä myöhemmin kesän aikana tämä Oulun pataljoona liitettiin Sandelsin prikaatiin. Toivolan asemat näiden vesistöjen takana olivat sikäli puolustajalle edulliset, että on hyvin rikkonainen saaristo, paljon jyrkkiä kallioita. Ja Toivolassa Sandels käynnisti pian laajat varustelutyöt. Rannoille perustettiin tykkiasemia, vartiopaikkoja. Hän ryhtyi rakentamaan tykkiveneitä. Nämä saarien väliset salmet paalutettiin. Ja järjestettiin sellainen partiointiretki näillä veneillä. Nämä tykkiveneet oli mielenkiintoisia. Nyt on ehkä muutama sana mainittava tuon ajan tykistöstä. Armeijalla oli pääsääntöisesti kenttätykkejä, jotka on luokiteltiin naulalukumitta, eli on 3 naulan ja 6 naulan kanunoita. Tämä naula tarkoittaa sitä ammuksen painoa, eli 3 naulan kanuna ampui noin 1,5 kiloa ja 6 naulan kanuna noin 3 kilon ammuksia. Tämä kaliberein mitattuna, niin 3 naulan kanuunan kaliberi oli noin 80 ja 6 naulan noin 100. Kuulat olivat pääsääntöisesti umpikuulia, joita ammuttiin pitkällä suuntauksella. Kantomatka oli noin 500-1000 metriin. Sitten voitiin antua pienemmällä korotuksella kimmokekuuli, joka teki innoittavaa jälkeä sitten kovassa maastossa. Ja sitten niin sanottuja kartessi- eli raehaula-ammuksia, joilla ammuttiin noin 200-300 metrin päähän. Tämä oli semmoinen puulieriö tai paperilieriö, johon sidottiin noin 30 kuulaa, ja se toimi niin kuin haulipanos, eli teki ikävää jälkeä semmoiseen miesmassaan. Sanders sijoitti näitä kanunoita näihin veneisiin. Pääsääntöisesti nämä olivat savolaisia kirkkoveneitä, joihin mahtuu noin 10 miestä. Isompiin veneisiin tehtiin laveri, mihin pantiin tykki. Myös proomuja rakennettiin, joihin sijoitettiin kanunoita. Nämä proomut oli sitten vedettäviä, eli niitä jouduttiin soutamalla kuljettamaan eteenpäin. Sanders sai jo heti selville, että siirryttyään Toivolaan venäläiset veivät yli puolet Kuopion tuomistaan joukoista Pohjanmaalla tätä Kuopion eteläpuolelta johtavaa tietä myötä. Samalla Sanders sai myös selville, että venäläisillä on tulossa erittäin iso
elintarvikekuormasto, jossa oli noin 200 kuormavaunua. Hän päätti kaapata tämän kuormaston. Majuri Dunker komennettiin noin 240 miehen kanssa tätä tekemään. Dunker sai määräyksen nousta maihin Kalaveden Kuopion eteläpuolella, jonka hän suoritti tuolla Lepöyrän Paukerlaiden kylässä. Vei miehensä väijyksin ja kaappasi tämän kuormaston. Tuhosi kaikki vaunut, mukaan lukien kaikki hevoset, noin 400 kappaletta, jotka näitä kuormastoa veti. Mielenkiintoista on tässä muutamia Sandelsin käskyjä, mitä hän esimerkiksi Dunkerille antoi. On huomattava, että Sandelsin oli periaatteessa antaa erittäin yksityiskohtaisia toimintaohjeita. Hän saattoi määrätä tarkat kellonmäärät, missä milloinkin piti olla, montako miestä, ja jotka oli suorastaan pedanttiuden huipentumia välillä. Dunker sai muun muassa käskyn, että hänen edettyään näiden veneiden kanssa kalavedellä, niin aina piti edessä kulkea kaksi venettä, jotka tiedustelivat lähirantoja, ettei mitään yllätyksiä pääse tapahtumaan. Ja aina kun veneet jätettiin rannalle, niihin piti jättää vartioksi kaksi miestä, jokaiseen veneeseen. Ja nämä eivät saaneet missään olosuhteessa poistua siitä veneen luota. Ja tämän Dunkerin retken yhteydessä Sanders antoi verrattain harvinaisen määräyksen. Hän nimittäin käski Dunkerin ilmoittaa miehistölle, että jos joku pelkuruuden takia pakenee taistelusta tai tällä retkellä, niin mies tulee ampua heti paikalle. Tämmöisiä käskyjä Suomen sodan aikana ovat hyvin harvinaisia. Samaan aikaan, kun Dunker lähetettiin tänne Kuopion eteläpuolelle, Sanders päätti tehdä hyökkäyksen Kuopiota vastaan, joka suorittiin samana päivänä kuin tämä Paukerlahti 25. kesäkuuta. Sanders jakoi joukkonsa kahteen osaan, josta majuri Arnkilin tuli vajaan 300 miehen kanssa veneellä siirtyä tuonne Julkulan Savilahden suuntaan, ja Sandels 600 miehen ja 4 kanuunan kanssa Kelloniemellä, jossa tuli tehdä maihin nousu. Sandels antoi määräyksen näille venejoukoille, että nämä tuli edetä niin kuin avojärjestyksessä ja nousta maihin eri paikoissa siten, että näin hajoittaisiin venäläiset voimat. Että venäläiset eivät saisi tietää, missä kohtaa varsinainen maihin nousu tapahtuu. Tämän jälkeen vihollinen karkotetaan rannalta ja otetaan siellä rannalla olevat vihollisen tykit haltuun. Venäläiset olivat rakentaneet tänne Kuopion lähialueen rannikolle tykkipattereita. Myös täällä Sanders määräsi venevartiot samoin kuin Dunkerille. Ja Sandersin ohjeen oli, että vihollista sai ampua vasta 30 askeleen päästä, jonka jälkeen suoritetaan pistinhyökkäys. Tämä maihin nousu epäonnistui sikäli, että nämä kaksi osastoa eivät ajallisesti sattuneet yhtä aikaa. Arkil myöhästyi täällä toisella puolella tätä Kuopionniemeä ja Sanders joutui palaamaan veneilleen takaisin, ennen kuin sitten tämä toinen osasto nousi siihen maille. Molemmat joutuvat sitten perääntymään takaisin veneille ja venäläisten saatua kaupungista lisää joukkoa, niin taistelun jatkaminen oli turhaa. Sanders menetti kaatuneena 15 miestä ja haavoittuneena 14. Venäläisten tappiot olivat runsaat 60. Paukarahde ja Kuopion tapaukset saivat aikaan sen, että Pohjanmaan suunnalle siirtynyt Barclay de Tolly päätti palata takaisin Kuopioon. Sanders päätti kuitenkin uudistaa hyökkäyksen tänne
tänne Kuopion niemeä kohden. Kato täydettiin heinäkuun ensimmäisen päivän vastaisena yönä. Suunnitelma oli nyt sellainen, että hän jakoi joukkonsa kahteen osaan, joista ensimmäinen osa majuri Grutenfeldin johdolla lähti aikaisemmin kanuunajoiden kanssa ja tuli tänne Kuopion Väinölönniemeen, mistä oli satama. Täällä Grutenfeldin tuli veneestä ampumalla herättää vihollisen huomioon ja kiinnittää sen huomioon tänne suunnalle. Samaan aikaan hän itse toi päävoimat, jotka jakoi kolmeen osaan. Kettulalahden suunnalle, jonne kapteeni Söderjelmin tuli nousta maihin, ja Itkonniemelle majori Dunkerin maihin lasku piti tapahtua. Näiden piti yhteistoimin eristää sitten tuolla Kelloniemellä ollut venäläinen patteri ja joukot. Kapteeni Burman, mitä Sanders itse seurasi, piti vaan järveltä käsin vaan sitoa paikalleen. Tässäkin tuli ajoitusongelmia. Dunker ei päässyt maihin. Hän jäi ampumaan Kallavedeltä näitä rannikkopattereita. Ja kun Söyrjelmä nousi maihin, hän joutui perääntymään, kun venäläiset pystyvät keskittämään joukkoja häntä vastaan. Burman vei miehensä myöskin maihin, mutta nyt oli jo liian myöhäistä, sillä venäläiset toivat lisää miehiä Kuopiosta ja Rautalammelta takaisin kääntynyt Barclayden tollin osasto saapui samaan aikaan Kuopioon. Dunkerin myöhäinen maihin nousu oli tuomittu myöskin epäonnistumaan. Epäonnistunut Kuopion toinen hyökkäysvaihe. Tappiot kohosivat paljon suuremmaksi. Suomalaiset menettivät runsaat 80 miestä ja venäläiset vielä tätä enemmänkin. Nimenomaan tämä maihinnousuyritys kilpistyi samaan ongelmaan kuin tuo viikkoa aikaisemminkin suoritettu. Eli ajoituksessa oli ongelmia ja tämä Dunkerin osaston maihinnousu epäonnistui tässä suhteessa. Heinäkuun alussa venäläiset toivat Kallavedelle tykkipursia. Nämä olivat tämmöisiä noin 3-4-5 tykillä varustettuja isoja veneitä, joiden miehistön oli noin 450 sotilasta. Nämä venäläiset toivat suurella työllä Lappeenrannasta. Tämä muutti selvän painopistesuunnan venäläisten käsin Kallavedellä. Ja heinäkuun puolesta välistä alkaen venäläiset tekivät selkeästi enemmän iskuja Toivolan suuntaan, kun Sanders pystyy niihin vastaamaan. Loppukesään tultaessa Sandersin asema kävi Toivolassa yhä tukalammaksi. Venäläiset kasvattivat voimiaan, he rakensivat koko ajan lisää tykkipursseja ja veneitä, tuottivat jopa Pietarista asti rakennusmestareita alueelle. Sanders valitteli koko ajan, että häneltä alkaa miehet loppua, hänen miehen on liian vähän. Vaatetus on heikko. Aseista on puutteita, aseet on rikki. Ja ennen kaikkea sairastuvuus on lisääntynyt. Venäläiset yrittivät muutaman kerran hyökkäystä Sandersin oikeaa siipeä vastaan Maaningalla, mutta tiedustelun alueella Sanders sai tietää venäläisten aikeista ja pystyy torjumaan. Karjalan suunnasta lähestyneet viholliset aiheuttivat heinäkuun puolivälissä ongelmia. Sanders joutui lähettämään majuri Malmin Karjalan suuntaan tukkimaan sieltä Sandersin sivustaan pyrkineitä vihollisosastoa. Mielenkiintoista tässä on se, että Sanders nimenomaan hyödynsi Karjalan suunnassa talonpoikia.
Hän antoi heinäkuussa julistuksia muun muassa Iisalon ja Maaningan talonpojille nousta aseihin venäläisiä vastaan. Karjalan suuntaan hän lähetti 2 upseeria nostattamaan talonpoikia aseisiin. Heinäkuussa Sanders myös teki selvät suunnitelmat perääntymisestä Toivolasta, siirsi sinne varastoja ja sairaaloita ja ryhtyi linnoittamaan palosvirran asemia Iisalmen eteläpuolella. Heinäkuussa venäläisten joukkojen ylipäälliköksi Barclay Tollin jälkeen tuli kenraaliluutnantti Nikolai Tutskov. Sairastusuhka Toivolaa kohtaan kulminoituu syyskuussa, jolloin pääarmeija joutui vetäytymään Pohjanmaalta. Tämä oli myös yksi tekijä, että Sanders päätti syyskuun 22. päivänä irrottaa joukkonsa Toivolan asemista. Samaan aikaan ruhtinas Dolgorukki toi venäläiset joukot Karjalan suunnasta Toivolan asemien itäpuolelle Jännevirralle ja 30. päivänä syyskuuta Sanders tyhjensi Toivolan leirinsä, mihin venäläiset samana päivänä saapuivat. Palosvirralla oli rakennettu vahvat asemat, siinä oli patterit 14 kanunalle. Tämä Sandersin suunnitelma vastustaa vihollista palosvirralla kuivuu kokoon. Lohtajalla oli tehty aselepo syyskuun 29. päivä, joka määräsi aselepon linjan Iisalmen kirkolla, mikä oli palosvirrasta virran pohjoispuolella. Sanders yritti turhaan muuttaa sopimusta. Venäläiset eivät suostuneet rajaliinan muutokseen etenkään sen jälkeen, kun he näkivät Sandersin vahvat palosvirran linnoitetut asemat. Sanders asettui kirkon pohjoispuolelle Koljonmiiran taakse ja päätti täällä asettua viivytysasemiin. Jälkikäteen katsottuna nämä asemat eivät olleet suinkaan mitenkään kovin hyvät. Nämä voitiin kiertää oikealla Lapinniemen kautta. Violin saattoi tuoda sinne tykistöä, jolla voitiin ampua puolustavien joukkojen selkään. Paras asema olisi ollut Pölkyynniemi, eli tämän Partalan eteläpuolella alue, jossa olisi voitu operoida. Keskellä ollut linnan kukkula, jonne varustettiin tykkiasemat, todettiin varsin ahtaaksi paikaksi. Venäläiset irtisanoivat aselepo-sopimuksensa 19. lokakuuta. Irtisanomisen aika oli 8 päivää. Tutskov määräsi etujoukoukseen ruhtinas Dolgorukin, jonka Karjalasta tuomat joukot saivat toimia aselevon päättyessä etulinjan hyökkäysjoukkoina. Näiden joukkojen lukumäärä oli noin 5800 miestä. Sandersin prikaatissa oli tällöin 2800 miestä, joista noin 1000 oli sairaana. Eli hänellä oli käytettävissä vain noin 1800 miestä. Sanders rakensi aselevosopimuksen irtisanomisen jälkeen täydellisimmät tykistöpatterit lähinnä linnan kukkulalle, jonne tehtiin eräänlainen moderni portti, jonka tarkoituksena oli houkutella vihollinen hyökkäämään tätä patteristoa vastaan. Samaan aikaan Sanders lähetti myös kaikki kuormastot ja muut pohjoiseen. Dolgorukin laatimassa hyökkäyssuunnitelmassa pääpainopiste oli virrasillan yli kulkevan sillan valtaaminen. Hän ei pannut painoa lainkaan kiertämiselle, vaan
luotti siihen, että hän mies ylivoimalla voi edetä viran yli ja vallata Sandersin aseman. Aikalaisten piirustuksen mukaan viran sillan yli kulkeva silta oli tämmöinen puuarkkusilta, jossa oli 4 tai 5 arkkua ja sitten rannoilla muut arkut. Tämä sillan arkeologiset kaivaukset muutama vuosi sitten ovat tämän todentaneet. Sandersin suunnitelmana oli aselevon päättyessä varustaa etuasemat tähän virran heti länsipuolella olevan Kauppilan talon alueelle, johon hän sijoitti tämän Savon jääkäripataljoonan ja Linnan kukkulalle tykistöpatterien yhteyteen 3 pataljoonaa ja reserviksi tämän Pölkynniemen ja Partalan alueelle vielä 2 pataljoonaa ja Rakuna reservi. Aselepo-sopimuksen päättyminen 12 aikaan 27. lokakuuta käynnisti nopean samantien venäläisten Dolkurgin hyökkäyksen. Suomalaiset vetäytyivät sillan yli länsipuolelle. Virran silta purettiin osittain, mutta venäläisten tuotua tykistöä itärannalle purkutyöt jouduttiin keskeyttämään. Käynnistyi 2 tuntia kestänyt ankara tykistötaistelu, jolloin muun muassa Kauppilan talot syttyivät palaamaan. Karttakuva osoittaa tilannetta noin kello 13, eli punaisella esiintynyt venäläiset ovat asettuneet tänne virran itäpuolelle ja sinisellä olevat Sandersin joukot länsipuolella. Noin kello 15 venäläiset pioneerit sai korjattua sillan sen verran, että sillan yli voitiin kuljettaa 2 rykmenttiä ja 2 erillistä pataljoonaa, jotka valtasivat nopeasti tämän Kauppilan alueen ja Savon jääkäripataljoonan perääntyessä tähän Linnan kukkulan suomalaisasemiin. Noin kello 15 jälkeen Sanders antoi käskyn pattereille hiljentää tulta säästääkseen ammuksia. Samaan aikaan yksi kanuna meni epäkuntoon, jolloin syntyi selkeä tauko suomalaisten patterin tulituksesta. Venäläiset, jotka olivat ryhmittyneet tänne Kauppilan talolle, antoi kenraalimajori Aleksejevin komennossa hyökkäyskäskyn suomalaisten linnoitettua asemaa vastaan. Hyökkäyksen lähti 3 pataljoonaa, 2 pataljoonaa jääkäreitä ja 1 jalkaväkipataljoona. Sanders henkilökohtaisesti seurasi taistelua täällä Linnan kukkulalla. Muutamia muistikertomuksia myöskin, miten esimerkiksi venäläisen tykistön nostattama pölypilvi sai Sandersin sylkemään multaa suustaan. Venäläiset käynnistivät hyökkäyksen asemia vastaan ja pääsivät etenemään näin 3 pataljoonan avulla näiden Linnan asemien aivan eteen. Tässä vaiheessa Sanders antoi hyökkäyskäskyn. Kerrotaan, että hän ratsasti täältä Linnan kukkulalta Partalan talon portaalle tai tikkaille, josta hän nenänilalla näytti hyökkäyskäskyä. Ja suomalaiset joukot ampuivat yhteislaukauksen ja suorittivat pistinhyökkäyksen. Tapaan, mitä Sanders oli jo kesäsotarotkin aikana suosinut. Venäläiset joutuivat, kaikki venäläiset joukot virran länsipuolella pakenivat
suoranaisesti pakokauhussa kohti siltaa, jonka yli vielä suurin osa pääsi. Runsa 70 ja vangiksi ja yksi venäläinen pataljon joutuu pakenemaan eteläpuolen metsiin. Noin kello 17 mennessä Sandersin joukot olivat vallanneet virran länsipuolen ja virran yli käytiin noin kello 19 asti ankaraa kivääriä tykistötulta. Kumpikaan osapuoli ei halunnut enää ylittää siltaa. Varsinkin runeperäisessä kirjailussa on hyvin usein mainittu virrasillan taistelu. Ei tapahtunut niin kuin runeperiöllä korosti. Virrasillalla ei koskaan käyty varsinaista taistelua. Siellä ei ollut mitään svenduuvaa, eikä varsinaisella sillalla käyty koskaan mitään pistintaistelua. Sandersin esityksestä tehtiin aselepo. Sanders itse kävi virrasillalla tapaamassa kenraali Aleksevia ja kerrotaan, että Sanders itse totesi nähtyön taistelukentän, että tämä oli kuin pieni Austerlitz, viitaten siitä kolme vuotta aikaisemmin Napoleon sodissa käytyyn taisteluun ja koviin tappioihin. Suomalaiset menettivät kaatuneena 2 upseeria ja 32 miestä ja haavoittuneena 13 upseeria ja 269 miestä, eli runsaat 300 miestä. Venäläiset tappiot olivat vajaat 800 miestä, joista muun muassa 5 upseeria kaatuneena. Heidän joukossaan ruhtinas Dolgoruki, joka kaatui kanunan kuulosta siinä vaiheessa, kun venäläiset valmistautuivat hyökkäämään linnan asemia vastaan. 36 tunnin solmitun aselevon jälkeen molemmat puolet hautasivat kaatuneensa ja hoitivat haavoittuneensa. Ja Sanders peräytti joukkonsa. Hän katsoi, että ei hän pysty enää kolmivirralla vastustamaan venäläistä, jotka valmistautuvat selvästi jälleen uuteen hyökkäykseen tämän lyhyen aselevon päätyttyä. Marraskuun 19. päivänä solmittiin Olkiolla jälleen aselepo. Sanders oli tuonut prikaatinsa Rantsilaan, jonne Tutskov toi venäläisen armeijansa samana aamuna ja joukot kävivät jo etuvartiotaistelua. Samaan aikaan kuriratoi tiedon aseleposopimuksesta ja sen päätöksestä, että Ruotsin armeija vetäytyy Suomen puolelta pois. Silloin valtakunnan tai maakunnan rajana oli Kemijoki. Tutskov järjesti heti juhlat, jossa venäläiset onnittelivat Sandersia, joka oli samalla saanut tiedon ylentämisestään kenraalimajoriksi. Tutskov lausui Rantsilassa Sandersille upseeriensa läsnä ollessa, että Sanders oli suorittanut onnellisimman sotaretken ja oli menestyksekkään sotilas, minkä hän koko uransa aikana oli tavannut. Sanders Tutskovin mukaan pelasti aina joukkonsa, kun perikato uhkasi. Sanders myöhemmin piti tätä Tutskovin tunnustusta suuressa arvossa. Sanders mainitsi venäläisille, että hän olisi kyllä vieläkin onnellisempi, jos hän saisi joukkoinen olla Kuopion alueella niin kuin alkukesästä. Sandersin loppuvaihe oli hyvin kunniakas. Hän yleeni sotamarsalaksi saakka 1824. Hän on viimeisin Ruotsissa sotamarsalkaksi nimitetty henkilö. Hän kohosi vapaa-ajaksi lopulta kreiviksi, yhdeksi valtakunnan herroiksi. Ja 1818 hänet nimitettiin Ruotsin Norjan käskynhaltijaksi.
Anders kuoli 66-vuotiaana 1831. No mikä teki Sandersista menestyneen sotapäällikön kesäsotaretken 1808 aikana? Tässä on todettu, että Sanders harjoitti erittäin tiivistä tiedustelua. Hän oli lähes aina selvillä vihollisen sijainnista ja voimasta. Hän tunsi maasto-olosuhteet ja hyödynsi niitä ja käytti paikallista väestöä apuna. Venäläiset päinvastoin eivät tunteneet oloja, eivät Sandersin voimaa ja joutuivat näin operoimaan aivan täysin eri olosuhteissa kuin Sanders. Sanders sai toimia varsin vapaasti. Päämajasta ja hänellä asetettu juurikaan rajoituksia. Tosin ei Sanders saanut päämajasta myöskään mitään apujoukkoja tai tarvikkeitakaan. Sanders oli tiukka ja pedantti. Hän suunnitteli tarkasti kaiken toiminnan, operaatiot ja varmisti aina sivustonsa ja selustonsa. Pedanttius näkyi myöhemmin muun muassa Norjassa, josta Sandersi silloinen sihteeri kuvasi esimiestään saivartelevaksi pedantiksi. Sihteerin mukaan Sanders oli täynnä itseään, suvaitsematon saita ja häijy. Toisaalta hän kehuu myös Sandersi olleen ahkera ja uuttera. Kirjallisuudessa esiintyy usein mainintoja, että Sanders olisi taistelun välissä pitänyt hauskaa, rakastanut vilkaista seurustelua, juhlia ja herkkuaterioita. Erityisesti näihin on viitannut Runebergin runous. Tosiasia oli kuitenkin päinvastoin. Esimerkiksi Burman kertoo, että aselepovaiheen aikana venäläiset yrittivät saada yhteyttä Sandersiin, tutustua häneen ja kutsuivat häntä juhlinsa, mutta Sanders ei halunnut, hän kieltäytyy näistä. Mikään muukaan lähde ei tue tätä, että Sanders olisi rakastanut juhlimista ja syömistä. Sotilaana Sandersia kuvattiin isokokoisiksi, miehekkäiksi ja ryhdikkääksi, vaikuttavaksi sotilaaksi. Sandersin alainen Suomen sodassa myöhempi eversti Montgomery kuvasi Sandersia myös nokkelaksi, hyväntahtoiseksi, lujaksi, urhoolliseksi, luonnolliseksi johtajaksi, joka oli luotu käskemään, jota kukaan ei epäröinyt totella. Kiitokset Jukka Partanen erittäin mielenkiintoisesta esitelmästä. Nyt muutama kysymys esitelmän jälkeen. Mainitsit esitelmän alussa, että Sandelsista ei ole elämänkertaa. Mikä on mielipiteesi tästä? Miksi näin merkittävästä sotapäälliköstä ei ole kirjoitettu elämänkertaa? Tämä on ihmeellistä kyllä. Olen hämmästynyt sitä itsekin. En tiedä. Kerroit esitelmässäsi Sandersin ominaisuuksista sotapäällikkönä. Yleensähän on niin, että sotapäällikköä verrataan aina jollain tavoin suhteessa vastustajaan. Millaisena näet Sandersin vahvuudet tai heikkoudet verrattuna tuon ajan muihin sotapäälliköihin? Niin tässä nyt voi viitata tähän loppuvaiheen yhteenvetoon oikeastaan, että Sanders oli selkeästi orientunut tämmöiseen tiedustelupuoleen. Häntä on todella kiehtonut tämä, ja hän tämmöisenä tarkkana ja peranttina halusi selvästi niin olla selvillä kaikista vihollisen liikkeistä ja vahvuuksista, ja tavallaan tämä osaltaan tuo sen vahvuuden. Hän pystyi tällä taktiikalla operoimaan varsin tehokkaasti, vähillä ja vajavaisilla voimilla. Mainitsit Sandelsista ihmisenä, että hän oli iso mies. Osaatko jollain lailla kuvailla häntä hänen luonteenpiirteintään tämän pedanttisuuden lisäksi ihmisenä? No tuossa jonkun verran mainitsin, sanotaanko, että ja muut esimerkit osoittaa, että hän oli hyväntahtoinen silloin, kun hän oli hyvällä päällä, mutta on myös tapauksia, että kun hän suuttui, niin hän oli hyvin pisteliä ja se häijy. Eli alaiset
Hän ei nähtäkseni kovin hyvin tullut toimeen alaistensa kanssa. Hän oli vähän etäisempi, mutta hänen alaisensa selvästi arvostivat häntä. Hän paitsi tällä sotan maineellaan myös sillä käytöksellään, niin ansaitsi alaistensa kunnioituksen. Nämä kaikki lähteet viittaa tällaiseen. Vielä lopuksi kysyisin, viittasit esitelmässäsi useampaan otteeseen mielenkiintoiseen seikkaan, miten Runebergin luoma kuva Sandelsista on muokannut meidän jälkipolvien ajatuksia. Miten sinä tutkijana katsot, että onko Runeberg vienyt meitä sivuraiteille kuvatessaan Sandelsia vai ovatko hänen tulkintansa oikeita? Runebergin tulkinnat on kyllä hyvin runoilla ja vapaudella tehty ja niissä ei kyllä kovin paljon ole lihaluitten ympärillä. Kiitos Jukka Partanen, esitelmä on päättynyt.